Hyvää huomenta Töölö, ja aihe vaihtuu jälleen kerran. Täällä on Elinkeinoelämän tutkimuslaitoksen tutkija Terhi Matsulski. Tervetuloa ja hyvää huomenta. Kiitos. Nyt pohditaan sitä, minne menee rutiininomainen työ. Määritelläänpä ensin, mitä tämmöisellä rutiinityöllä tarkoitetaan? No, se on semmoinen työtehtävä, mikä on hyvin rutiininomaista, ja se on helppo ohjelmoida esimerkiksi robottien tehtäväksi. Eli tämmöisiä tyypillisiä rutiininomaisia töitä on esimerkiksi metsurit. Jos ajatellaan, että 1970-luvulla Suomen metsissä oli semmoinen 100 000 metsuria, ja nyt metsureita on enää ehkä semmoinen 3-4 000 kappaletta. Eli nämä on tämmöisiä töitä, jotka on helppo ohjelmoida robottien tehtäväksi. Mutta sitten myös on toisen tyyppisiä rutiininomaisia töitä, mitkä sitten vaatii enemmän vähän tämmöistä älykkäämpää ja kehittyneempää teknologista kehitystä. Eli monet tämmöiset toimistotyöt, palkanlaskenta ja tämän tyyppisiä töitä on hävinnyt jonkin verran nyt Suomen työmarkkinoilta. Niin, eli tämmöinen palkanlaskentakin voidaan vähän niin kuin automatisoida ja sitä varten on tietojärjestelmiä ja muita, kyllä, miten se hoituu. Niin tässä nyt se iso kysymys varmaan on sitten siinä, että löytyykö näille ihmisille, joiden työt vääjäämättä päättyvät, niin löytyykö heille korvaavia muita töitä ja miten on käynyt, että onko esimerkiksi päästy vaativampiin tehtäviin? No, tämä on sinänsä erittäin tärkeä kysymys, että se ei ole pelkästään se teknologinen kehitys, mikä näitä töitä mahdollisesti vähentää työmarkkinoilta, niiden kysyntää. Muun muassa globalisaatio on yksi tämmöinen tärkeä, tämmöinen globaali trendi, mikä niitä tiettyjä työtehtäviä, niiden kysyntää vähentää työmarkkinoilta. Mutta suomalaisen tutkimuksen mukaan, ja tässä on nyt jo tarkastellut kaikkia suomalaisia työntekijöitä 1970-luvulta lähtien, ja yllättävää on se, että aika moni näissä vähenevissä ammateissa työskentelevä on pystynyt siirtymään näistä keskipalkkaisista töistä itse asiassa korkeampipalkkaisiin asiantuntijatehtäviin. No, sehän on itse asiassa ainakin yksittäiselle ihmiselle periaatteessa ihan hyvä asia. Luonnollisesti ja sitten palkkakin myös, voi parantua. No, palkka luonnollisesti paranee siinä vaiheessa, kun se ammatillinen liikkuvuus on täältä keskipalkasta ammateista nämä asiantuntijatehtäviä. Ja koko Suomen talouden kannalta on tietysti hyvä huomata se, että suomalaiset työmarkkinat on sopeutunut melko hyvin näihin ammattirakenteen muuttumiseen, oli sitä teknologinen kehitys tai globalisaatio. Toki tällä kolikolla on myöskin kääntöpuoli, että siellä on sitten tiettyjä ammattiryhmiä ja tiettyjä henkilöitä, joilla välttämättä nämä oppimisedellytykset ei ole välttämättä kovinkaan hyvät. Niin siellä on esimerkiksi monia tämmöisiä teollisuuden naistyöntekijöitä, joilla on sitten ehkä ollut myöskin siirtymiä sitten valitettavasti myös työttömyyteen. No, yksi iso kysymys on tietysti se, että osa töistä saattaa siirtyä vaan nyt tässä tapauksessa Suomesta pois, että työ sinällään ei muutu, se tehdään vain jossain halvemmassa maassa. Kyllä. Ja miten tämmöistä ongelmaa vastaan pystytään ikään kuin taistelemaan? No, ehkä lähtökohtaisesti on se ymmärtää, että tämä on tämmöinen trendi, mitä ikään kuin ei välttämättä ole järkevää ikään kuin pysäyttää. Että kyllähän globalisaatio on tuonut Suomenkin talouteen niin valtavan paljon hyvää ja tuottavuus on kasvanut. Mutta sitten siinä on tietysti se ongelma, että joitain työtehtäviä voi siirtyä ja onkin siirtynyt ja todennäköisesti tulee tulevaan siirtymään vielä enemmänkin ulkomaille. Eli että ehkä pitäisi, puhutaan tämmöistä globalisaatiopolitiikasta, eli tehdä semmoisia työkaluja, mitkä pystyisivät ehkä vaimentamaan näitä iskuja, joita mahdollisesti tulee tästä globalisaatiosta. Yksi esimerkki on se, että monia tämmöisiä asiantuntijatöitähän voi siirtää ulkomaille. Mutta kaikki semmoinen työ taas, missä vaaditaan sitä henkilöä lokaalisti siihen paikalle, jos ajatellaan vaikka kampaajaa. Mä en voi ulkoistaa mun kampaajakäyntiin, mä tarviin sen henkilön tekemään sen. Mutta jos mä tarvitsen esimerkiksi kielenhuoltoa mun englanninkielisen artikkeli, mä voin lähettää sen jollekin asiantuntijalle, joka tekee sen paikallisesti ehkä vaikka Aasiassa. Eli monet tämmöiset asiantuntijatyöt niin voi olla ikään kuin vaarassa siitä, että ne siirretään sitten johonkin halvemman tuotannon maihin. No, periaatteessa pitkässä juoksussahan se tasaantuu tietysti, se kilpailuero muihinkin maihin, mutta yksi semmoinen näkymähän tässä on, että kun rutiinityöt häviävät, niin sitten kuitenkin tämmöinen esimerkiksi siivoustyö pysyy täällä. Kyllä. Ja sitten toisaalta taas tämmöinen niin kuin enemmän taitoa vaativa työ on edelleenkin pysyy Suomessa, niin voi olla, että syntyy tämmöistä niin kuin kahden kerroksen työmarkkinat, niin onko siitä merkkiä? Kyllä, ja tätä kutsutaan
ihan taloustieteen kirjailussa työmarkkinan polarisaatioksi. Mm. Eli siinä havaitaan just se, että näitä keskipalkkaisia töitä ikään kuin niiden osuus taloudessa häviää, kun samaan aikaan palkkatyötä nousee toisaalta korkeapalkkaisiin asiantuntija-ammatteihin, mutta toisaalta näihin pienpalkkaisiin palveluammatteihin. Ja se taas sitten siinä voi olla spillover-efektejä, että kun ihmisten taloudellinen tilanne paranee, niin sitten kysytään enemmän palveluja. Käydään kampaajalla, otetaan rakennekynnet ja hankitaan personal traineri. Ja nämä on tällaisia perinteisiä palveluammatteja, joissa tarvitaan se henkilö siihen paikallisesti se työ tekemään. Ja tietysti myös uusia ammatteja syntyy, että ennen tätä personal trainereitäkään jokunen vuosi sitten vielä ollut olemassakaan. Just näin, siis ammattien määrä taloudessahan ei ole nimenomaan vakio. Ja sanotaan, että eihän 10 vuotta sitten tiedetty mitään esimerkiksi sometähdistä tai somevastaavista. Ja kyllä sen huomaa tämmöisessä nykyisessä keskustelussakin, että miten esimerkiksi se keskustelu tämmöisten sometähtien ympärillä on ollut välillä jopa täysin asiatonta, kun ei välttämättä ymmärretä sitä, että se työn muoto ei välttämättä ole sitä, että mennään 7:00 sinne työpaikalle ja ollaan siellä 8 tuntia ja sitten tullaan 4 kotiin, vaan että se työtä voidaan tehdä digialustojen kautta, se ei välttämättä vaadi ikään kuin sitä tiettyä työpistettä. Työtehtävät muuttuu ja meidän pitää pysyä sen perässä. Nuoret onneksi pysyy. Niin, Terhi Matsulski, juuri piti kysyä sitä, että minkälaiseen muutokseen tässä pitää varautua, kun monesti nykyään sanotaan, että muutos ei ole koskaan ollut niin hidasta kuin se, tai siis niin nopea kuin se on ollut nyt, mutta huomenna se on vielä nopeampaa. No sehän tässä on tietysti vaarana, että vaikka aikaisempi tutkimuskirjallisuus osoittaa, että varsinkin Suomessa työmarkkinat on sopeutunut melko hyvin ammattirakenteiden muutokseen, mutta mehän ei tietenkään voida tietää siten, että mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Teknologinen kehitys voi kiihtyä, mikä voi vaikuttaa siihen, että myöskin ammatteja katoaa yhä kiihtyvämmällä tahdilla. Mutta me voidaan ottaa historiasta oppia siitä, että muun muassa koulutus ja tietyt tutkintoalat on semmoisia, että mikä ikään kuin lisää niiden henkilöiden uudelleen työllistymisen todennäköisyyttä. Eli avainasemassa tässä on ehdottomasti koulutuspolitiikka. Ja tässä vaiheessa kannattaa se huomio kiinnittää nimenomaan sinne, katso sinne tulevaisuuteen, näihin tuleviin sukupolviin. Ja ikään kuin luoda heille semmoinen sopiva oppimisalusta, että miten he pystyvät jatkossa tulevaisuudessa päivittämään niitä heidän osaamistarpeitaan. Eli tavallaan pitäisi oppia myöskin oppimaan, eikö näin? Ja sillä tavalla, että elinikäisesti. Minkälainen tulevaisuus meillä on tässä? En ole oraakkeli, en voi vastata tähän kysymykseen, mutta mä sanoisin, että ehkä semmoinen viesti, mitä ehkä media haluaa tuoda tämmöistä joukkohysteriasta ja siitä, että robotit tulee vie meidän työpaikat, mä sanoisin siihen, että rauhoittukaa. Eli robotit on vienyt ja aikojen saatossa meidän työpaikkoja ja uusia työpaikkoja syntyy lisää. Eli mä sanoisin, että ikään kuin malttia siihen että kaikki nyt työpaikat ikään kuin häviää. Ja, mutta kuitenkin, että ottaa huomioon se, että globalisaatio, teknologinen kehitys todennäköisesti tulee kiihtymään. Eli voisi ehkä olettaa, että on tietyn tyyppiset työtehtävät, joita sitten ehkä katoaa enemmissä määrin. Mutta sitten tulee tämä kysymys, että mikä on yksilön vastuu ja mikä yhteiskunnan vastuu, ja tietenkin yritysvastuu, että kaikkien pitää lähteä näihin talkoisiin mukaan. Tähän on hyvä lopettaa, Terhi Matsulski. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos myös, sanotaan tälle robottikamerallekin, hei.